Kun perheeltä on kysytty, mitä he toivoisivat synnytyksen jälkeiseltä ajalta, monet vastaavat, että he haluaisivat levätä ja saada mahdollisimman hyvää hoitoa. Monet kuitenkin kokevat, että synnytyssairaalassa ei erityisen hyvin saa levättyä. Ja lisäksi monet vauvan hoitoon ja äidin toipumiseen liittyvät kysymykset heräävät vasta kotona. Nykyään perheet kotiutuvat synnytyssairaalasta hyvin yksilölliseen tahtiin. He, jotka kotiutuvat varhain, palaavat muutaman päivän kuluttua vielä synnytyssairaalaan tapaamaan lastenlääkäriä tai hoitajaa. Nopeimmillaan synnytyksen jälkeen voi lähteä kotiin, kun synnytyksestä on kulunut 6 tuntia. Sitä kutsutaan polikliiniseksi synnytykseksi. No niin, nyt tässä sun tarkastuksessa oli kaikki kunnossa. Okei, hyvä. Ja muutenkin tämä sun raskaus on mennyt tosi hyvin. Että ootko sä itse asiassa tietoinen siitä, että te voisitte kenties vauvan kanssa kotiutua melko pian synnytyksen jälkeen? Joo, kyllä mä oon kuullut tästä mahdollisuudesta ja mä oon kiehtoista ajatus. Joo, että jos vaan synnytys menee normaalisti ja sinä ja vauva voitte hyvin, niin se saattaisi olla ihan mahdollista. Vähän tietysti mietityttää, että miten esimerkiksi imetys lähtee käyntiin, kun ei ole sitten ketään, keneltä kysyä heti apua. Ei sun tarvitse siitä huolehtia. Eli sä voit soittaa omalle lapsivuodeosastolle mihin vuorokauden aikaan tahansa, ja totta kai sä voit aina olla yhteydessä myös tänne neuvolaan. Okei, hyvä tietää. Joo. Ja itse asiassa, jos te kotiudutte kovin pian synnytyksen jälkeen, niin sittenhän te menette vielä vauvan kanssa käymään synnytyssairaalassa. Ja samalla voi varmaan kysyä sitten kaikkea muutakin, mitä on tullut mieleen. Joo, totta kai. Sä voit kysyä kaikkea vauvanhoitoon liittyvää, ja sitten sun omassa voinnissa on jotain mieltä askarruttavaa. Mä luulen, että mä lähtisin mielelläni mahdollisimman pian synnytyksen jälkeen kotiin, että mä nukun kotona varmasti paljon paremmin. Joo, kuulostaa ihan hyvältä. Sopiiko, jos mä kirjoitan tuohon neuvolakorttiin tämän sun toiveen? Joo, kiitos. Joo. Kotiutumisen ajankohta vaihtelee yksilöllisesti. Perhe voi kotiutua varhain silloin, kun raskaus ja synnytys ovat sujuneet normaalisti. Kun lapsi on syntynyt täysiaikaisena ja on normaalipainoinen. Ja kun äiti ja vauva eivät tarvitse mitään erityisseurantaa. Päätös kotiutumisen ajankohdasta tehdään aina vasta synnytyksen jälkeen yhdessä lastenlääkärin kanssa. Suurimmalle osalle perheistä varhainen kotiutuminen on mahdollista. Perhe hyötyy siitä myös paljon. Vauvan hoitoa on helpompi opetella kotona, äiti toipuu nopeammin synnytyksestä ja suhde vauvaan saa parhaan mahdollisen alun. Kun tiedät, milloin olet lähtemässä kotiin synnytyssairaalasta, soita neuvolaan, niin terveydenhoitaja suunnittelee sinulle ensimmäisen käynnin. Huomenta. Huomenta. Mites teidän yö on mennyt? Ihan hyvin. Hyvä. Olisitko sä ollut halukas lähteä tänään jo kotiin? Teillä menee vauvan kanssa niin hyvin, niin se on kyllä ihan mahdollista. No, se voisi olla ihan mukavaa. Mä oon vaan alkanut imeä, pidettiin yö iholla. Tosi hyvä juttu. Onkin tärkeää tässä vaiheessa, että imettää tiheesti, niin lähtee sitten maito nousemaan. Lastenlääkärin täytyisi vielä tarkastaa hänet, mutta että jos siellä on kaikki hyvin, niin sitten pääsette kyllä kotiin. Joo. Olisi kyllä kiva tietää, että tuleeko sitä maitoa tarpeeksi. Onko sä tutustunut tuohon vauvamatkalauppaaseen? Tästähän sä löydät paljon vinkkejä moneen asiaan. Ja voitaisiin katsoa tätä vaikka yhdessä. Joo. Ensimmäinen neuvolakäynti on melko pian sen jälkeen, kun olette kotiutuneet vauvan kanssa. Siihen saakka voitte saada tukea ja apua omasta synnytyssairaalasta. Jos olette kotiutuneet alle 36 tunnin kuluttua synnytyksestä, niin varataan vielä sinulle ja vauvalle muutaman vuorokauden päähän vastaanottoaika synnytyssairaalan hoitajalle tai lääkärille. On tavallista, että suurin osa kysymyksistä herää vasta kun ollaan vauvan kanssa kotona, joten yleensä käynnit synnytyssairaalassa koetaan erittäin hyödyllisiksi. Voitte myös soittaa omalle lapsivuodeosastolle mihin vuorokauden aikaan tahansa, jos teillä herää jokin kysymys tai ongelma. Äidin vointiin liittyvissä kysymyksissä voitte ottaa yhteyttä myös synnytyssairaalan päivystykseen. Vastaanottoa, johon varhain kotiutuneet perheet tulevat, kutsutaan POVAksi. Tällä vastaanotolla varmistetaan, että äiti ja vauva voivat hyvin ja että imetys on lähtenyt hyvin käyntiin. Lisäksi, jos olette kotiutuneet alle vuorokauden kuluttua synnytyksestä, tarkastaa vielä lastenlääkäri vauvan voinnin.
Vastaanoton jälkeen vauvalta otetaan verinäyte kantapäästä. Tästä näytteestä etsitään muutamaa erittäin harvinaista synnynnäistä aineenvaihduntasairautta. Tuu istuu vaan. No mitä teillä on mennyt? No kiitos, hyvin on mennyt. Hyvä. Vauva syö tiheesti. No niin on tarkoituskin. Tosi hyvä. Joo, kuin tiheesti hän syö? No parin tunnin välein, välillä tiheemminkin. Hyvä. Ootko sä kirjannut niitä ylös nyt syömisiin? Täältä löytyy. Hyvät muistiinpanot, ei niitä muuten muistaskaan. Ei todella. Ihan loistavaa, vauvahan syö nyt tosi tiheesti. Ja pissaa ja kakkaa on tullut riittävästi. Tuntuuko susta, että maito on jo noussut? Joo, tulee ihan hyvin. Hyvä, siitä se lähtee. Ootko sä itse voinut hyvin? Joo, ei mitään ongelmia. Noniin, hyvä juttu. Mä voisin tehdä niin, että otan vauvan tuohon hoitopöydälle ja tutkin vähän häntä ja otan hänen painoa ja tollaista. Joo. Joo, mä annan tämän sulle takaisin. Jos. Sairaalassa hoitajia ja lääkäri ovat varmistaneet, että kotiin lähtö on turvallista. Ennen kotiin lähtöä saat lapsivuoden osaston hoitajalta neuvoja vauvan hoitoon ja äidin toipumiseen liittyen. Ja lisäksi saat mukaan vauvamatkalla oppaa, mistä löytyy myös paljon neuvoja. Opas on vapaasti luettavissa ja ladattavissa HUSin internetsivuilta. Ja siihen kannattaa tutustua rauhassa jo raskausaikana, jotta siitä saa parhaan mahdollisen hyödyn. Toivon sinulle ihania ensipäiviä vauvasi kanssa. No miten se synnytys nyt meni? No hyvin kaiken kaikkiaan mun mielestä. Aika nopeasti. Oltiin hyvän aikaan sairaalassa ja nyt pääsin tällä kertaa sitten sitä jakkaraakin testaamaan ponnistusvaiheessa. Et oikein positiivinen kokemus oli. No miten sitten synnytyksen jälkeen osastolla? Miten siellä meni? No ihan kivasti meni sielläkin, että mulla oli hirveän hyvä vointi heti synnytyksen jälkeen ja vauva voi hyvin ja imetyskin lähti mukavasti käyntiin, että sitä vähän etukäteen jännitin, että kuinka se tällä kertaa nyt sitten käynnistyy, mutta että siellä sain apua ja neuvoa, niin saatiin sekin homma sujumaan. Tehän kotiudut tällä vuorokauden kuluttaa synnytyksestä, eikö niin? Joo, me tultiin aika nopeasti kotiin, eli ajateltiin, että on mukava täällä omassa rauhassa omalla perheellä tutustua vauvaan ja tietysti kotiolot aina vähän rennommat kuin sairaalassa ollessa ja nukkuminenkin vähän helpompaa mulle täällä kotona kuin siellä sairaalassa. Te menitte sitten muutaman päivän kuluttua kotiutumisesta käymään se povalla, eikö niin, povavastaanotolla? Joo, eli pari päivää sen jälkeen kun oltiin kotiuduttu, niin mentiin sitten vielä takaisin sairaalaan käymään ja tavattiin kätilö siellä ja hän tarkisti vauvan ja sitten mä pystyin vielä kyselemään häneltä ohjeita ja neuvoja, mitä siinä parin päivän aikana oli kysyttävää mieleen noussut. Kuulostaa niin kuin, että sulla on ollut tosi positiiviset kokemukset nämä, tämä synnytys ja sitten toi kotiutuminen. Ja, niin minkälainen fiilis sulla on nyt, että suosittelisitko muille tätä varhaista kotiutumista? Joo, kyllä. Ehdottomasti voisin suositella, että mulle ainakin toimi tosi hyvin. Että kun itse voi hyvin ja vauva voi hyvin, niin oli tosi kiva päästä nopeasti sairaalasta kotiin.